Julia tuli äsken ulos ja tuli ilmoittaa mulle, että täällä on yksi karkulainen. Kaapo Karkulainen, missä se on? Kaapo! Siellä on Vilja ja Vaapukka. Ihmetellä missä Kaapo on, mutta se on näköjään tuolla. Se yrittää päästä varmaan takas aitaukseen. Katsoin tässä, kun se oli tässä. Katsoin tonne aitaukseen. Joo. Siellä on todistusaineisto. Siellä se Kaapo kattoo, että mistä mä pääsen tonne aitaukseen. Oho. Sieltä tulee Kaapo. Terve. Ootsä ollut karko teillä? Terve. Mitä kuuluu? Mentäisikö takas aitaukseen? Tuu. Tule. Se on vähän kyllä lunta satanut niin noille naruille niin, tai langoille, niin ne vähän riippuu tolleen. Mm. Täytyy vähän käydä katsoa, että mistä päin se olisi voinut tulla. No, olisiko jostain tuolta päin? Mm. Tultiin tänne laitumen takapuolelle, niin täällä oli noin langat aika lumessa ja painunut alas, niin vähän kiristellään niitä. Ja Kaapo tulee. Niin oikeastaan Vilja ja Vaapukka ei hirveästi täällä takana edes pyöri, että se on toi Kaapo, joka Kaapo sanoi haisevan lause. Mutta enemmäksi se Kaapo täällä kiertelee täällä takana, niin se on varmaan hypännyt tosta jostain. Tai melkein kävelly yli noista langoista, kun oli niin lumessa. Oli kerran lapsena Lapissa, niin siellä oli semmoinen jättimäinen. En tiedä, millä se oli tehty, mutta se oli varmaan, en tiedä, noin kuusen korkuinen, mutta melkein luviukka. Tai ainakin se lapsena tuntui siltä, en tiedä, oliko se niin iso, mutta se oli ihan super. Sä voit siltä puhua. Kerätä lunta ja taputella oikein tukevaksi. Sitten kun tulee pakkaset, niin se jää. Joo. Tässä on ollut tosi kovat pakkaset nyt muutaman päivän. Ollut siis 20-30 astetta. Ja on ollut kova homma talon lämmittämisessä ja eläinten hoitamisessa ja kaikessa.
Ja nyt on ihanaa, kun on tullut vihdoin tämmönen leudompi keli. Nyt tänään on joku nolla. Ja silleen nyt on luvattukin ihan muutamia pakkasasteita vaan tuleville päiville. Niin ihanaa, se helpottaa niin monta asiaa. Ulkona kai oli niin paljon päällä. Mutta tossa kun oli kovat pakkaset, niin oli just monta kerrosta vaatteita ja tosi paksu takki ja kaikkea. Eli sitä on vähän semmonen tönkköolo. On kiva, kun voi olla vähän kevyemmissä. Nyt on hyvä lumiukkokeli. Sä voit tehdä tätä, niin mä menen vielä hoitaa eläin sillä aikaa. Hieno lumiukko tuli. Sen nimi on Vahti. Se on ihan vahdin näköinen. Joo. Aika muikee hymy. Kaikenlaista sain hommattua. Friida taas nukkuu pitkät päikkärät. Nyt ne tuolla ikkunassa kurkkii. Mutta sain siivottua kaikki eläintilat. Tai sen ihan kaikki. Melkein kaikki eläintilat sain siivottua. Ja sun muut. Siellä ne kurkki. Mut joo, välillä sisälle. Ja hommat jatkuu myöhemmin. Sohvan päälliset on mennyt pesuun. Niissä on sellaiset Anopin tekemät valkoiset päälliset. Mutta niin kuin näkyy, niin tämäkin on tämmöinen koirasohvaksi mennyt sohva, niin pestään välillä niitä päällisiä. Se on kyllä ihan kätevää, kun on tuollaiset irtopäälliset, että saa pestyä. Ei se touhu. Hyvä. Musta jonkun merkki tämmönen vadelma kombucha ei ollut hyvä. Maistui oli kipsiideri. Joo, syöllinen. Tää on hyvä. Me tehtiin tämmösiä Wöner-rullia. Eli tämmösiä vege-kebab-rullia. Aika hyvää. Aika hyvää. Tosi hyvää. Kastikkeet. Tosi hyvä, vaikka siinä on niin jotain salaattia, mutta ei se mitään mua, vaikka se ei miltään maistu. Ei miltään maistu. Mutta ei se haittaa mua. No en mä söin. Tuliko vähän chili liiga? Itse asiassa olin sanomassa, että ei ollut liian tulista, vaikka mä laitoin sitä paljon. Okei. Silloin kun me laitettiin joulukuusi tuohon, meillä oli siis kissahiekkalaatikot oli ennen tuossa nurkassa. Sitten siihen tuli joulukuusi, niin kissan hiekkalaatikot oli sitten jonkin aikaa tuolla pesukoneen tuossa vieressä.
Mutta Leiton oli käynyt nappaamassa sieltä kissan kikkareen. Niin täytyy nyt miettiä joku muu paikka, mihin tämä ahmattiin pääse. Niin tuohon, missä meillä oli joulukylä, minkä vein varastoon, niin tuohon laatikkoon keksin, että nostan ton hyllyn, mikä siellä on sisällä, niin nostan vähän ylemmäs, niin sinne mahtuu alle toi toinen kissa hiekkalaatikosta, niin se on vähän piilossa tuolla. Se ei ole niin ruma, ja sitten sen päälle saa jotain tavaraa, kun se vie kuitenkin lattiatilaa vähän sen. Sitten kun meillä on noi portit keittiössä, niin tän saa kiinni sitten. Kissat pääsee tänne, mutta koirat ei pääse silloin, kun me ollaan poissa. Et pääse maistele kikkareita. Täältä tää meidän vintti näyttää. Mä oon aina välillä vähän vilahtanut, mutta ei nyt ihan hirveästi loppupeleissä. Tän remppaamistahan me on kovasti suunniteltu. Tänään saisi tosi hyvät tilat. Tuossa menee portaat. Ja tää on niinku, tässä on hyvin korkeutta. Ja jos vähän tinkii eristeiden luonnollisuudesta, että ei tarvitsisi olla. Koska rakennusmääräyksissähän on se, että kun käyttää tollasia kaikenlaisia luonnollisia matskuja, niin se on ihan superpaksu se eristepaksuus, mitä pitää olla. Ja sit se vie niinku neliöi tosi paljon. Ja kun on pitkä mies taloudessa, ja mäkään nyt ihan lyhyt oon, niin sit kun sun pää kattoo, niin se ei ole niin kiva. Et sit on mietitty just niinku ei-luonnollisia eristevaihtoehtoja, jotka on hyviä kans, kun jättää vaan kunnon tuuletusraot, et tietää miten rakentaa hyvin niilläkin. Et ei uudetkaan niinku jutut ole huonoja. Kaikki ei ollut ennen vanhaa paremmin, vaikka moni asia oli. Mutta sillä saadaan niinku huonekorkeutta ja sillä lailla. Saadaan niinku hyödynnettyä tila kyllä paljon paremmin. Mutta näitä mietitään, kaikenlaista mietitään. Rompettahan täällä on, me ei ole tätä tyhjennetty vielä. Tosin ulkona, kun on luntakin aika paljon, ja meillä ei ole paikkaa, mihin tyhjentää nämä kaikki tavarat. Tai meillä on periaatteessa tuo aitta, sinne sitten voisi viedä. Mutta ei ole nyt semmoista hommaa vielä pystytty aloittaa, kun oli noin joulut tossa ja ollaan ollut vähän flunssassa ja on tuommoinen pikkuinen vauva, joka tarvitsee varsinkin minua aika paljon, niin kaiken näköistä hommaa tässä. Mutta kivahan tästä tulisi. Tähän vaatii sitten vähän tässä on ikkuna niin kuin tuolla ja tässä mun selän takana, mutta jos tähän tulisi makkareita, niin ollaan mietitty tohon jotain systeemiä. Suunnittelijat tuli hyvä idea, että katto lyhty, niin sillä saisi niin korkeutta ja saisi näkymät järvelle. Vielä kun olisi siihen laittaisi oikein parvekkeen ja että olisi kivat näkymät. Ja sitten saisi niinku valoa, luonnonvaloa tuohon tilaan. Me ollaan nyt niinku tällä hetkellä oltu, tai tähän asti oltu eniten kallistuttunut siihen, että tätä vinttiä ruvetaan remppaamaan. Ja me ollaan just tehty, tai oikeastaan niinku ajateltu silleen, että tehdään tästä ne suunnitelmat ja kysellään niinku vähän budjettia ja käydään pankissa. Ja niinku lähdetään viemään sitä eteenpäin ja katsotaan, että miltä se alkaa tuntua ja onnistuuko ja mitä maksaa ja kaikki tämmöiset asiat, koska me ollaan tätä vinttiä niin mietitty kyllä niin kuin useampi vuosi jo, mutta me ei olla koskaan vielä tehty sen eteen silleen varsinaisesti mitään. Että se on ollut vähän semmoinen vaan ajatus tuolla takaraivossa. Niin ajateltiin just nyt, että nyt kun käydään sen läpi ja lähdetään niin viemään eteenpäin, niin tuntuuko se hyvältä. Se mitä me on mietitty, että kun meillä on niin kuin talohaaveita, on ollut aina, meillä on ollut aina se, niin kuin, että meidän unelmien talo olisi hirsitalo. Tämähän ei ole hirsitalo. Siis tää on, keittiö on hirsirakenteinen, mutta ei muuten ole, että on niinku lautaa ja purua. Ja sekin tuo niinku rempassa aina omat haasteensa, että hirsitalon remppaaminen on vähän erilaista kuin sit jos on lautatalo. Mutta meillä on ollut se niinku, silloin kun me tännekin jo muutettiin, niin tää talo ei ollut se meidän unelmien talo. Mutta tää oli ihan asuttava ja söpö, niin tää on niinku ollut meille riittävä ja sen takia sitten muutettiin suoraan tähän aika pian. Mutta tää tontti on ollut se, mikä teki meidän vaikutuksen. Niin sit ollaan niinku tavallaan jätetty tää talohaave silleen muhimaan, että tässä on mahdollisuuksia rempata, täällä on mahdollisuuksia rakentaa, koska tää on iso tontti ja täällä on hyviä paikkoja. Ja aina voi myös muuttaa pois. Se on aina vaihtoehto, jos ei pysty jossain paikassa toteuttaa niitä haaveitaan, mitä haluaa. Ja aina on myös mahdollisuus tyytyä siihen, mitä on. Ja ollaan me niinku oltu silleen niinku tykätty täällä kaikesta, mutta nyt kun perhe on kasvanut, niin kyllä me halutaan niinku sitä tilaa ja selvittää, että mihin meillä on mahdollisuuksia. Nyt kun ollaan niinku saatu budjettia vähän tälle. Me joskus silloin sanottiin, että me kävi useampikin rakennusmies kävi arvioimassa, ja silloin arvio oli 50-100 000 euroa, niin jotkut sanoivat, että se ei ole mahdollista, että ei voi olla niin paljon, että jotain, mutta kyllä se niin kuin on, koska
työ maksaa aika paljon. Ja joo, ne, jotka on tehnyt itse tämmöisen rempan, niin totta kai se tulee halvemmaksi, jos pystyy itse tekemään, on aikaa ja osaamista. Mutta meillä on se, että vaikka Juha osaisi tosi paljon, hän on tosi taitava niin kaikissa rakentamisjutuissa, hän on oppinut täällä maalla asuessa ihan sikana ja on semmoinen nopea oppimaan muutenkin. Mutta kun meillä on monta juttua täällä, niin se ei niinku ole niinku ihan mahdollista, että hän yksinään vaikka tekisi sitä, tai että olisi siinä niinku vastuussa, että se niinku etenee. Niin sen takia me ollaan mietitty sitä just, että tulisi timpuri tekemään, ja sitten Juha osallistuu sen verran, mitä ehtii. Koska on tosi tärkeää myös miettiä se jaksamispuoli, ja se, niinku, että se homma hoituu niinku sillain järkevästi. Ja sitten kun me kuvataan tässä kuitenkin, että jos tämä remppa lähtee, niin me kuvataan siitä sarjaa, niin kuvaamisessa on oma hommansa, ja siinä tuottamisessa ja editoimisessa, niin sitä ei tuossa noin vaan niin kuin remppaa ja kuvaa siitä sarjaa ihan helposti. Sitten kuitenkin, kun on pieni lapsi ja meillä on pieni vauva, niin täytyy aina miettiä niin järkevästi, että se oma jaksaminen pysyy kunnossa ja meillä on niin kuin hyvä meininki ja hauskaa tehdä niitä asioita. Ja näin. Mutta raha ratkaisee paljon. Tästä nyt siis pelkkä vintti tulisi maksaa arviolta riippuen monesta asiasta. Mutta siis 70 000 euroa nyt olisi taas yksi arvio töineen ja materiaaleineen. Mutta ei siinä vielä kaikki. Me ollaan mietitty sitä, että kun tämä vintin remppaisi tänne saisi makuuhuoneet ja sitten alakertaan vapautuisi tilaa, niin se pakottaa remppaamaan myös alakertaa. Siellä on vielä muovimattoa lattioilla ja siellä pitäisi miettiä sitä huoneiden toimintaa niin kuin uudestaan ja avata mahdollisesti seiniä ja sitä kautta just niitä lattioita laittaa. Sitten kun lattioita rupeaa avaamaan, niin pitää varautua yllätyksiin vanhassa talossa, että mitä siellä alla on. Ja sitten tavallaan semmoisia asioita, että kun täällähän ei ole esimerkiksi kunnollista kylppäriä tai mitään kodinhoitotiloja. Ja meillä on haaveissa se, että kun on useampi lapsi ja on tämmöinen iso perhe ja sitä arkiaskaretta ja kotitöitä on paljon, että sekin asia olisi niinku toimivampi. Niin semmoiset vasta maksaakin sitten, että jos rupeaa vaikka rakentaa tuohon vielä sellaista laajennusta, missä olisi sitten niinku kunnolliset kylppärit ja kodinhoitotilat ja tämmöiset niinku pesutilat, vesitilat. Koska tämän katon alle niitä ei niinku järkevästi ehkä saa. Et sitten jos tästä talosta haluaa rempata meidän unelmien talon, niin sitten väkisinkin se tulee maksaa niin kuin paljon enemmän ja kannattaa varautua aika paljon. Ja mä oon kuullut sitten vanhojen talojen rempanneilta ihmisiltä, että ne rempat olisi venynyt moneksi vuodeksi ja rahaa on palannut hirveät määrät ja siinä ajassa ja sillä rahalla olisi saanut niin kuin paljon nopeammin ihan uuden rakennuksen, vaikka just hirsitalo tai jonkun rakennettu. Mutta sitten toiset sit taas niinku tykkää siitä touhuumisesta ja siitä rempan keskellä elämisestä ja tykkää itse tehdä varsinkin, niin silloin se on tosi järkevää. Mutta me niinku hirveästi mietitään näitä kaikkia asioita. Ja ajatellaan 47 rakennettua ja tässä on tietty tekniikka ja tietty semmoinen tyyli, miten tämä on tehty. Niin kun sitä hirveästi ruvetaan remppaamaan ja muuttaa sitä käyttötarkoitusta eri tiloissa, niin se ei ole niinku niin helppo juttu, eikä tosta noin vaan. Että tavallaan myös mietitty sitä edelleen, että jos tämän vaan jättäisi tämmöiseksi, mikä tämä on, ja millaisena tämä on toiminut hyvin jo pitkään, kymmeniä vuosia, niin jos vaan budjetti riittäisi, niin sitten tavallaan, että mikä se summa on ja mihin sen käyttää, että saako sillä kuitenkin sitten vaikka rakennettu. Tämä on oikeasti ihan mahdoton tämä vinkslaaminen. Täällä tuntuu, että hajoo pää, ja sitten kun no nyt niin oikeastaan me eniten nyt otetaan, kun me ollaan yrittäjä, niin me otetaan kirjanpitäjältä tilinpäätöstä, jotta me voidaan pankin juttusilla käydä, jotta me tiedetään meidän budjetti. Koska siitähän se kaikki lähtee, että paljon meillä on rahaa. Ja oikeastaan sehän niin ratkaisee koko homman. Että mitä tehdään, vai tehdäänkö mitään, ja milloin, ja miten, ja muuta. Mutta sitten niin ennen kuin tuommoinen asia selvii, niin sitä niin venkslaa ja tosi moni kysyy multa, että no niin, milloin aloitte vintin remppaa? Voitteko nyt aloittaa, että mä haluan vähän remppasisältöä ja tehkää näin. Tulee neuvoja sieltä ja täältä, tehkää näin, ei kun tehkää näin. Mun mielestä olisi kivempi, että rakennatte, että se tulee paljon järkevämmäksi, että se raha, minkä te laitte tuohon vanhaan rintamamiestaloon, niin siinä ei mitään järkeä. Ja sitten toisaalta toi, että ei, kun se pitää just nimenomaan rempatkaa toi, että uusi on niin kolkko ja ei voi rakentaa uutta. Ja että näitä niin neuvoja tulee kyllä, niitä satelee ja se on hyvä, että tulee, koska mä oon saanut paljon just niin oikeasti konkreettisia kokemuksia, että kun on rempattu tai on rakennettu, että mikä on ollut se niin järkevää ja mikä on mennyt pieleen. Ja että sitten semmoiset neuvot, missä ei ole kokemusta taustalla, niin nehän on vähän semmoiset, että niitä ei kannata liikaa jäädä miettimään, että jos joku, joka ei ole koskaan rempannut vanhaa taloa, niin sanoo, että he rempatkaa, että se on kaikkein paras vaihtoehto, niin sitä ei voi haluttaa täysin tosissaan, koska siitä voi olla idyllinen kuva, että millaista se remppaaminen on, kun oikeasti vanhaa taloa lähdetään niin kuin availemaan.
ja sitten tekemään niitä nykyaikaisia asioita sinne. Täytyy muistaa se, että kun vanhan talon niin kuin käyttötarkoitusta alkaa muuttaa eri tiloissa, niin tässä tulee uudisrakennus ja täytyy monia asioita uusia. Esimerkiksi likokaivot, nuo portaat on liian jyrkät, ne pitää loiventaa. Ja se niin kuin remppa laajenee ihan vaan sen takia, että nykyiset vaatimukset rakennuksille on paljon tiukemmat tai erilaiset. Että ei riitä se, mikä ennen vanhaa tehtiin, niin se ei voi tehdä samalla tavalla ihan täysin niin kuin nykyään. Ei riitä, että vähän vasaraa nakuttelee ja vähän maalia pistää pintaan. Että, tai se riittää silleen, että jos ei halua just muuttaa käyttötarkoitusta, niin se riittää. Mutta jos haluaa, että ei sukat pyöri jalassa ja on mukava asua ja on niitä nykyaikaisuuksia, niin se vaatii enemmän. Mutta se riippuu ihmisestä, mitä haluaa. Ihmeen hyvin, niin kun kotiin meillä on 3 lasta ja välillä aika hektistäkin, niin on ollut pulsaattoripesukonetta ja on niin kun pieni 2 levyn tuommoinen hella, ja jos joka ajan ihan kunnolla toimii. Ja on aika vuotava talo silleen, että vetää just joka kulmasta, että lämpö menee harakoille ja hirveä duuni siinä puulämmityksessä on ollut. Ja on ollut kantovesivuoden ja kaikkea. Ja ihan ihmeen hyvin oikeasti niin kun kuitenkin nautittu täällä asumisesta ja kaikki haasteet sillain hyvällä asenteella käytynyt läpi. Ja ehkä semmoisena niin kun kasvattavana ja opettavana kokemuksena. Ja siis mun mielestä on kiva, että on kokenut semmoisen vähän askettisemman tavan asua, koska sitten siitä oppii ja siitä niin kun sit tietää, että mitä haluaa ja mitä ei. Ja ei just tee niitä hätiköityjä päätöksiä. Mut joo. Mut mä tiedän, että niin kun seuraat on tosi malttamattomia, että me aloitettais. Meidän myös toi Timpuri, kenenkaan ollaan juteltu, niin hän ihan mielellään aloittaisi jo mahdollisimman pian. Me ollaan hänen kanssa juteltu, että tässä just odotellaan vielä. Lähinnä just pankkihommat niin kun ratkee. Ja sit se tavallaan, että joo, me vähän niin kuin just venkslataan ja tavallaan ehkä niin kuin just pohditaan tosi tarkkaan näitä asioita, mutta kun on oikeasti kyseessä aika iso asia, että alkaa remppaa tai mitä nyt ikinä tekeekin, niin puhutaan niin isosta summista ja koko elämään vaikuttavista asioista, että tuntuu, että täytyy oikeasti niin kuin hyvin miettiä. Ja sitten jos on joku tehnyt joskus hätiköityjä päätöksiä ja alkanut vaikka rakentaa tai remppaamaan tosi kiireellä ja näin, niin sitten on jälkeenpäin katunut tiettyjä asioita, mitä olisi niin kuin paremmalla suunnittelulla niin voinut tehdä toisin. Me on tosi juteltu paljon sitä, että me ei haluta tehdä sitä, että hätiköidään ja sitten kadutaan sitä jälkeenpäin hirveästi, että on tehty niin kuin vaan kiireen takia huonoja päätöksiä. Ja myös tänä vuonna me halutaan panostaa meidän hyvinvointiin, että mitä me ikinä tehdäänkään, niin me halutaan tehdä silleen levollisesti, niin kuin hyvällä fiiliksellä, koska oikeasti on kaikkein tärkeintä, että perhe voi hyvin ja meidän jaksaminen on niin kuin hyvää ja elämä on niin kuin mukavaa, eikä niin kuin semmoista painajaista, että se remppaaminen tai rakentaminen olisi semmoista kauheata stressiä ja rahat on loppu ja terveys on loppu ja parisuhde loppu ja kaikki, niin sitä me ei niinku haluta. Et me halutaan semmoista kuitenkin hyvää fiilistä ja silleen. Mut joo. Mut tänään ollaan taas juteltu yhden kanssa, joka rakensi hirsitalon. Hän kuitenkin sai tosi hyvää jälkeä tällä firmalla ja ollaan nyt soitettiin sinnekin, että me kysytään myös sieltä vähän tarjousta, jotta voidaan verrata näitä keskenään ja miettiä. Koska sit kun saadaan pankista tietoa, että mitä he on mieltä, niin sehän loppupeleissä ratkaisee kaiken. Sitä ennen me ei oikeastaan vielä tiedetä mistään mitään. Tällaista tää on tämmönen, kun on isot asiat kyseessä, niin venkslataan. Mä just sanoinkin tossa, että vitsi kun olisi taikasauva, niin mä taikoisin vaan asiat heti alkamaan ja valmiiksi ja muuta, mutta kun semmoista ei ole, niin sitten täytyy olla kärsivällinen ja miettiä asiat järkevästi ja silleen rauhasta käsin. Niin ja vielä se juttu, kun jotkut ajattelee sillä lailla, että miksei joillekin mikään riitä, että minkä takia niin kun pitää aina vaan saada lisää ja lisää tavallaan, että kun on jo asiat niin hyvin. Mä itse uskon semmoiseen, että on niin kun hyvä olla kiitollinen siitä, mitä on. Mä näen ihan hirveästi hyviä asioita. Meillä on niin kun Juhan kanssa semmoinen tosi hyvä asenne ylipäätään ollut. Et sen takia me on niin kun kaikki haasteetkin menty läpi tosi hyvin. Että me on aina nähty se kaikki hyvä, mitä meillä on ja oltu kiitollisia siitä. Ja löydetty semmoinen aina hyvä fiilis, vaikka ei olisi kaikki ne asiat, mitä ehkä niin kuin ihminen tuppaa haluamaan aina just lisää ja semmoista muutosta ja muuta. Mutta mä oon niin kuin myös osattu nauttia siitä, mitä on, niin tosi hyvin. Mutta silti me ollaan semmoisia unelmoijia ja toteuttajia. Ja jos me ei oltaisi koskaan uskallettu unelmoida ja lähteä toteuttaa tätä maalemuuttoa, niin me ei oltaisi täällä. Me oltaisi edelleen kaupungissa ja haaveiltaisi vaan ja oltaisiin töissä, missä ei tunneta merkityksellisyyttä ja semmoista, mistä oikeasti aidosti nautitaan. Ja elettäisiin sellaista arkea, mikä ei tunnu niin kuin meistä niin kuin hyvältä. Ja sitä olisi voinut vaan niin kuin tyytyä siihen, mitä on ja jäädä sinne. Ja tavallaan. Mutta kyllä mä uskon siihen, että kannattaa niistä unelmista pitää kiinni, mutta toki ne ei saa olla sellaisia masentavia juttuja.
Että sit purnaa sitä, mitä nyt tällä hetkellä on, vaan että näkee sen kaiken hyvän, mitä on. Mutta uskaltaa unelmoida ja tavoitella niitä unelmia, koska oikeasti kaikki on mahdollista. Ja on tullut huomattu niin monet kerrat, että kun lähtee jotain kokeilemaan, yrittämään ja ei pelkää liikaa, vaan niin kun järkevästi ottaa myös niitä riskejä ja semmoisia omia pelkoja, niin kun menee kohti ja ylittää, niin alkaa ihmeitä tapahtua. Ja unelmoiminen ei ole huono juttu, mutta pitää pitää semmoinen, no niin kuin kliseisesti vähän, että pää pilvissä, mutta jalat maassa. Niin se on aika hyvä kyllä. Unelmoi, mutta maailma ei kaadu siihen, jos ne ei toteudu. On myös tyytyväinen siihen, mitä on tavallaan, tai kiitollinen siitä. Niin se on aika hyvä semmoinen lähtökohta. Mutta se on niin kuin plussaa, että tämä vinttihomma, tätä on alettu suunnittelee. Meillä on hyvä timpuri tiedossa. On piirustuksia jo tehty alustavasti ja luvista on juteltu alustavasti, niitä ei vielä haettu, mutta sitten kun piirustukset lyödään lukkoon, niin sitten niitä voi hakea. Ja kuitenkin on juteltu rakennustarkastajan kanssa ja et on niinku tehty paljon asioita nyt tämän eteen, että tämä alkaa niinku selkeneä, että mitä tämä vaatii ja mitä maksaisi ja mitä se tarkoittaa alakerran osalta. Esimerkiksi yksi asia, mikä pitää ottaa huomioon, niin toi lämmitysjärjestelmä, että tästä talosta saataisiin mahdollisimman energiatehokas, sekä ei mitään halpaa touhua, että kun vanha talo on semmoinen kuin on ja siellä on tietty sen aikainen systeemi, mutta kun aletaan nykyaikaisia juttuja tänne tuomaan vaatimusten mukaan, niin sitten mikä on sitten se lämmitysjuttu, että jos alhaalla pyörii sukat jalassa ja lämpö pitäisi nousta ylöspäin ja saada tänne ylös lämmintätilaa, niin se vaatii, että alhaallakin tehdään jotain, että se on sitten järkevää tämän yläkerrankin lämmityksen kannalta, niin tämmöisiä asioita miettiä, mutta se on hyvä nyt miettiä, sitten se siitä selkenee, että mikä se juttu on. Kyllä se siitä selkenee. Mutta joo, nämä portaat on kuulemma liian jyrkät. Nämä pitää loiventaa. Sekin tuo omat haasteet tuohon suunnitteluun sitten, että mihin suuntaan näitä saadaan loivennettua, koska se vie aina tilaa kans sitten jostakin.